Mä oon Juho Kuorikoski. Mä oon tällainen reilu 30 toimittajaretku Lappajärveltä ja mä oon tosi pitkän linjan peliharrastaja, että mä oon pelannut pelejä ihan lapsesta asti ja ne on mulle sellainen intohimo ja elämäntapaan. Toive ja tavoitetila olisi se, että tässä olisi kaikille meille 4 työpaikka tässä vuoden 2 sisään. Ja tietysti se, että nämä meidän pelit löytäisi ne oma yleisönsä ja ihmisillä olisi, ei voi sanoa, että välttämättä hauskaa pelatessaan näitä, mutta että niillä tulisi joku sellainen tunnereaktio, että se olisi se kaikkein hienoin juttu. Että jos se tarina pääsisi ihoalle, niin sitten voisi sanoa, että me ollaan onnistuttu. Me Henrin kanssa keskusteltiin vuonna 2015 joskus syksyllä, että olisi siistiä tehdä jotain. Ja Henri silloin itse asiassa sanoi, että kun mä tietämään ketään, joka haluaisi lisensoida nämä kätyrit, sarjakuvahahmot peliksi. Ja sitten sanoi, että mitä jos me tehtäisiin ihan itse niistä sellainen graafinen seikkailupeli. Mulla on molemmat aika kovia tällaisia seikkailupeliniiloja. Ja reilu vuosi myöhemmin niin me tehdään toista peliä. Se ensimmäinen on edelleen tuossa hyvänlaisessa kehityksessä, mutta nyt vääntään Lydiaa ja tiimi on kasvanut 2 ja me ollaan aika tällainen tosi elinvoimainen ja suoraan sanottuna erinomainen 4-henkinen pelistudio. No, Lydia-idea lähti oikeastaan siitä, että kun mä rupesin silloin miettimään tätä, että mulla itsellä on 4-vuotias tytär ja jokaisella suomalaisella on varmasti jonkunnäköistä kokemuspintaa tähän meidän kansallissairauteen eli alkoholismiin. Ja alettiin silloin Henrin kanssa miettiä, että miten tämä voisi kääntää peliksi ja siitä se ajatus sitten hiljalleen lähti, että me halutaan tehdä sellainen peli 4, että se on että se säikäyttäisi ehkä ihmisiä ajattelemaan ja näyttäisi sitten sen maailman, että minkälainen se on niin lapsen silmin se, että kuinka se päihteiden väärinkäyttö vaikuttaa lapseen. Että tässä on ollut ehkä se kantava ajatus tuon Lydian suunnittelutyön takana.